Eli on äärettömän tärkeää se, ystävät, että mekään leikillämme tee semmoista syntiä, emmekä valehtele toinen toisillemme, vaan elämme totuudessa, sillä Raamattu sanoo, että vain puhdas sydämiset näkevät Herran. Siis totuus on kaiken A ja O. Meidän on opittava nämä läksyt, ja nyt on Raamattu sanoo, että vilpilliset eivät tahdo tuntea Herraa, Jeremia 9:6. Täällä sanotaan tällä lailla. Sinä asut keskellä vilppiä. Vilpillisyydessään he eivät tahdo tuntea minua, sanoo Herra. Sen tähden näin sanoo Herra Sebaot, katso, minä sulatan heidät ja koettelen heitä, sillä mitä muuta minä voisin tehdä tyttären minun kansani tähden. Tappava nuoli on heidän kielensä, vilppiä se puhuu. Suullaan he puhuvat rauhaa lähimmäisensä kanssa, mutta sydämessään he juonia punovat. Enkö minä näistä tällaisista rankaisisi heitä, sanoo Herra, eikö minun sieluni kostaisi tämän kaltaiselle kansalle. Tämä on esimerkiksi yksi, mikä on tänä päivänä suuri ongelma. Niitä on meillä, niitä on teillä, niitä on joka puolella. Esimerkiksi nuorisossa. Monet nuoret käyvät kapakoissa, käyvät ravintoloissa, kaljottelevat, polttavat tupakkaa. Sitten ne tulevat ja laulavat ylistyslauluja. On niin kuin ei mitään oiskaan, ilman parannusta. Ja ajattelen, eivät kuitenkaan peri iankaikkista elämää, jos eivät tee täyttä totta ja puhdista. Tämä on ongelma. Tämä on monet esimerkiksi vanhoissakin ihmisissä on, käydään päivätansseissa, otetaan välillä napanteria, poltetaan, kiroillaan. Nämä on todella vakavia asioita, missä me tänä päivänä eletään. Ja ajattele, kun Raamattu sanoo, niin kuin veli tuossa alussa luki siitä öljystähän se oli lampussa, neitsyöstä. Niin Raamattu sanoo ennen Jeesuksen tulemista, niin Jumalan valtakunta on 10 neitsyön kaltainen. 5 oli viisasta, 5 oli tyhmää. Ja ajattele, kun puhutaan taivasten valtakunnasta, siitä ei eroteta maailmaa ja uskovia joukkoa. Se on ihan turha erottaa, kun me ollaan erillään muutenkin. Puhutaan niistä, jotka ovat vastaanottaneet Kristuksen, jotka ovat metkuilleet ja tulleet tyhmien neitsyjen kaltaiseksi. He eivät pidä totuudesta kiinni. Heiltä on totuuden tunto kadonnut. Ja televisio on yksi ohjelmineen, valitettavasti yksi suurin pettäjä uskovien elämässä. Telkkariohjelmat, haureelliset elokuvat, rikoselokuvat, ne saastuttavat, ne mustaavat sydämen maaperän. Ja nyt ihminen, joka esimerkiksi illat pitkä katselee haureellisia elokuvia, gangsterielokuvia, sen ihmisen sydämessä ei voi asua pyhyys, vaan siellä asuu se pöhötys ja saasta. Meidän kun tulisi pyhittyä, niin me vaan pöhötymme, valitettavasti. Televisio, jolla, kun meillä se on kuitenkin kaikilla, niin sitä pitää valvoa. Täytyy olla äärettömän tarkka, mitä sieltä katsoo. Ei voi katsoa ihan mitä tahansa, vaan täytyy valvoa, ettemme tulisi saastutuksesta osalliseksi. Niin kuin Raamattu sanoo, en minä istu valheen seurassa, enkä salakavalain seurassa. En minä kiinnitä silmääni siihen, mikä turmiollista menoa, eksyttäväistä menoa minä vihaa. Ei saa se minuun tarttua. Se on, kuulkaa ystävät, semmoinen asia, että Jumala todella odottaa meiltä ihan kaikilta, minulta samalla lailla kuin sinulta. Kukaan meistä ei ole toinen toistamme edellä. Kaikki me ollaan samalla lähtöviivalla, samalla viivalla. Kaikilta meillä odotetaan parannusta, nöyrtymistä, sydämen puhtautta, että me näkisimme Herran, koska Raamattu sanoo, että vain puhdas sydämiset näkevät Herran, ei kukaan muu. Siis vain puhdas sydämiset menevät iankaikkiseen elämään. Ja nyt Jumalasta sanotaan tällä lailla, että Herra ei vilpistele. Psalmi 89:34 sanoo tällä lailla, mutta armoani en minä ota häneltä pois, enkä vilpistele uskollisuudessaan. Eli se, mitä Herra on puhunut, se on niin ja aamen. Esimerkiksi aviorikokset tänä aikakautena, avoliitot, nyt valitettavasti Suomen hallitus on tekemässä, ellei peräti jo tehnyt homolaki, nämä lesbosuhteet. Tämä on, kuulkaa, vakava aika, missä me eletään. Ajattelen, me ollaan kohta vankilassa tuon veljemme kanssa, kuule, kun me julistamme, että homot eivät peri taivasten valtakuntaa. Suomen laki hyväksyy homoliitot kohta ja homoadoptiot. Se on karmein asia, semmoinen siis todella häväistys kerta kaikkiaan.
joka on täynnä saastetta. Ei sitä voi hyväksyä semmoista asiaa, mikä on Jumalan sanan vastaista. En minä ainakaan tuu puoltamaan homoliittoja, enkä homoja. Mä julistan edelleenkin, niin kuin Raamattu sanoo, miehimykset eivät peri taivasta valtakuntaa. Se on vankilareissu eessä, mutta minkä sä teet siellä, kun Raamattu sen sanoo? Ei me voida tinkiä totuudesta, niin kuin mullekin tultu monet sanomaan, että pitäisi olla rakkautta, pitäisi hyväksyä, pitäisi vaan siunata. Miten sinä siunaat ihmistä, joka on helvettiin menossa? Eikö ole parempi sanoa kunnolla rinnuksista kiinni niin, että puristaa, että leipäpala mahassa kolisee, kuule kuin se, että sinä sanot, että mennä iankaikkiseen elämään. Meillä on hyvä esimerkki, yksi mies tuli homouskoon tässä, niin se tuli tässä vuosi sitten. Eka kerran näin seurakunnassa ja rovetoin hänelle, että anna elämäsi Jeesukselle, sun elämäsi muuttuu. Hän antoi elämänsä Jeesukselle, tuli siihen eteen ja sanoi, että kuule, minä olen homo ja minä haluaisin olla homona teidän seurakunnassa keskellä. Mä sitä kuule, se ei onnistu. Homot eivät peri taivasten valtakuntaa, että me ei oteta sinua vastaan. Hän sanoi, että Raamattu puoltaa homoutta. Mä sitä puoltaa se sen verran, että se sanoo, että saastainen saastukoon. Mutta siihen se loppukin sen puoltaminen. Että ne ei peri taivasten valtakuntaa. Mä sanon, että kuule, kun sulla on tommoset taipumukset, minä neuvon sinua nyt, että mene ja leikkauta pelit pois. Mä sanon, että mitä sä puhut? Mä sanon, että kyllä, jos et pysty pitämään näppiä serossa, niin mieluummin pelit pois kerta kaikkiaan, kun meet kadotukseen. Tämä kaveri oli kuule kauan käymättä. Ja sitten hän tuli ja Jumala kosketti ja vapautui täysin. Puhdistui täysin, siihen jäi huumeet, siihen jäi homous, elämä muuttui, halleluja, mutta se muuttuu totuuden kautta. Totuus tekee vapaiksi. Ei se, että me silitellään väärällä tavalla, vaan me kerromme, mitä Raamattu sanoo näistä asioista, niin silloin tulee vapaus ihmisen elämään kerta kaikkiaan. Ja koska Jumala ei vilpistele, ei hän odota, että mekään vilpistelemme näissä asioissa. Kertakaikkisesti. Ja nyt on Raamattu sanoo, että autua se ihminen, jonka hengessä ei ole vilppiä. Siis jonka hengessä ei ole vilppiä, se ihminen on autua. Niin kuin psalmi 32 ja 2 sanoo tällä lailla, että autua se ihminen, jolle Herra ei lue hänen pahoja tekojansa ja jonka hengessä ei ole vilppiä. Siis ei minkäännäköistä vilppiä. Ja sitten Raamattu sanoo 1 Pietari 3:10, että joka rakastaa elämää, varjelkoon huulensa vilppiä puhumasta. 10-12 sanoo tällä lailla. Sillä, joka tahtoo rakastaa elämää ja nähdä hyviä päiviä, varjelkoon kielensä pahasta ja huulensa vilppiä puhumasta. Siis jos täällä on yksikin ihminen, joka haluaa rakastaa elämäänsä ja nähdä hyviä päiviä, siis sitä elämää, että sä oot pelastettu hänen seurassaan, ja haluat nähdä paljon hyviä päiviä, niin ehto varjelle kielesi pahasta ja huulesi vilppiä puhumasta. Silloin ihminen alkaa näkemään hyviä päiviä kerta kaikkiaan. Sitten kääntyköön pois pahasta ja tehköön hyvää. Etsiköön rauhaa ja pyrkiköön siihen. Sillä Herran silmät tarkkaavat vanhurskaita ja hänen korvansa heidän rukouksiansa, mutta Herran kasvot ovat pahantekijöitä vastaan. Siis jos meillä on vilppiä sydämissämme, meillä on pahuutta, niin meillä on myöskin Herran kasvot ovat meitä vastaan. Mutta jos me nöyrymme ja nöyrytämme sydämemme ja kerta kaikkiaan sanotaan Jeesukselle, Herra puhdista sydämeni, mä luovutan sen sinulle koko sen sontatunkio. Niin veri puhdistaa, hallelujaa, väkevällä tavalla ja uutta tulee, kiitos Herralle. Ja Jeesuksen veri tuo sovituksen ja puhdistuksen sekä asettaa uskovan nyt siihen liittoyhteyteen Jumala ja hänen kansansa kanssa.